No heippa kaikille. On tämänpäiväisen korttitulkinnan aika taas ja lähdetään katsomaan, että mikä on se viesti, joka tänään haluaa tulla tiedoksi kaikille niille, joille tämä viesti on tarkoitettu. Korkein voima. Valo, rakkaus. Korkeimmaksi parhaaksi, korkeimman aikalinjan saavuttamiseksi. Iloksi, rakkaudeksi, valoksi. Breathe. Hengitä. Hengitä. Ihana kuva. Hengitä, hengitä. Uusi elämä. Älä pidätä henkeä. Uusi elämä on alkamassa. Syvä tietämys. Deep knowing. Sitten otetaan tarot korteista lisää. Kuu. Sieltä se on se syvä tietämys tullut. Se on tullut sieltä. Tämä on kalat-merkin kortti. Sitten siellä on lanttien vitonen. Otetaan se vielä, koska täällä näkyy jonkinlainen pelko tässä tilanteessa. Uuden elämän kynnyksellä. Sitten tällä hetkellä yksi kortti. Maljojen kolmonen. Hengitä, anna tunteiden virrata. Kaikki on hyvin. Menneisyys. Miekkojen kakkonen. Siellä näkyy se tien risteys. Tulevaisuus. Lanttien kuningas. Fokus. Miekkojen kasi. Lähestymistapa. Miekkojen vitonen. Ja oppiläksy. Miekkojen kutonen. Ihan mahtava viesti. Mä siirrän kameraa ja sit lähdetään katsomaan tätä läpi. Noin. Tässä näkyy jonkinlainen odotteluvaihe. Sieltä on uusi elämä alkamassa. Ja nyt tarvitaan patience, sitä malttavaisuutta, hitaasti etenemistä. Ja sitten toi liittyy toi kortti myös meditointiin. On jonkinlaisen hengittämisen aika.
Tällä hetkellä tarvitaan sitä kärsivällisyyttä tässä asiassa. Ja silloin, jos me ollaan kiireessä, jos me painetaan ikään kuin väkisin eteenpäin jonkun projektin, mä sanon projektista tätä, on sitten kyse rakkaudesta tai työstä, niin silloin, jos meillä on liian kova kiire, niin mikä silloin on oikea vastaus? Hidastaminen tietenkin. Eli jos sillä energialla se eteneminen ei onnistu, niin sitten on tämän luottamuksen aika. Ja se voi tarkoittaa ihan sitä meditointia. Hengitä ja toista. Hengitä ja toista se uudelleen. Ihmiset ei voi olla olemassa ilman hengittelyä. Ja nyt on aika ehkä myöskin pysähtyä nauttimaan elämästä, koska hän näyttää niin kuin hyvin, hyvin tyyneltä. Hän tietää, mihin hän on menossa. Pysähdy ihastelemaan ruusuja. Hengittele auringonpaisteessa. Päästä irti kaikista varjoista. Täällä näkyy jotain pelkoja. Keskity siihen ja sen sisäisen työn tekemiseen. Täällä näkyy se syvä tietämys sinussa kumminkin. Deep knowing. Mutta muista myös se, että kaikki on hyvin. Asioiden ei tarvi edetä kiireellä. Ja jos on rakkaudesta kyse, niin mulla tulee mieleen tästä sellainen, että elä kiirehdi, että joskus siihen sydämen aukeamiseen menee hetki aikaa. Päästä irti kaikesta semmoisesta mielen malttamattomuudesta, epätietoisuudesta. Meidän sydän tietää aina. Ja se on aina meidän ego, joka ei suostu oppimaan, joka ei suostu opettelemaan. Ja sen takia jotakuta pyydetään tässä hetkessä pysähtymään. Asettuun siihen omaan yhteyteen. Sydän tietää, ego ei. Ja nyt jos on työelämässä sellaisesta kyse, että sä oot tehnyt pitkään ja kovasti töitä jonkun asian eteen, niin sun unelmat on tulossa todeksi. Mutta sulla on ehkä semmoinen jotenkin kiire mieli siinä niiden eteenpäin menossa tällä hetkellä. Eli vakaa, varma eteneminen on se, joka vie voiton nyt tässä hetkessä. Luota sun intuitioon, hengitä, pidä kurssi. Pysy siinä kurssissa, missä sä oot tällä hetkellä. Se kurssi on oikea. Sellainen olo tästä tulee. Täällä ei missään näy sellaista, että sun pitäisi nyt vaihtaa suuntaa jollain tavalla jonnekin muualle. Vaan on jonkinlaisen tauon paikka ennemminkin. Tää on uuden elämän aloituksen aika. Uuden energian aloituksen aika. Kasvun paikka. Uusien mahdollisuuksien paikka. Ja ne uudet ideat sun elämässä, uudet inspiraatiot, uudet mahdollisuudet,
ne tuo sulle nyt jonkinlaista toivoa, jotta sä näkisit niiden sun toiveiden toteutuman. Sulla on unelmia, sulla on syvä tietämys siitä, mitä ne sun unelmat on. Älä muuta kurssia. Kaikki, mitä siellä tapahtuu tällä hetkellä, johtaa kohti sitä sun omaa korkeinta parasta. Seuraa sitä sun sydäntä. Ja jos on parisuhteesta kyse, niin voi olla kyse siitä, että sinne sun parisuhteeseen virtaa uusi energia tässä hetkessä. Ehkä jopa tämän asian mukana. Mutta jos on nimenomaan pelkästään parisuhteesta kyse, niin joko siihen nykyisen suhteeseen virtaa uutta energiaa, tai sitten se uusi ihminen tekee sieltä tuloa. Ja toi uusi elämä kertoo myös oikeasta ajasta yhdistyä oikeiden ja oikeanlaisten ihmisten kanssa. Jakaa sitä intohimoa, sitä yhteistä intohimoa siitä omasta jutusta, sitä innostusta siitä, jolloin se lähtee se energia moninkertaistumaan. Nyt on uuden aika. Uudet mahdollisuudet, uusi runsaus. Nyt on sen aika. Ja sä tiedät, mistä tässä on kyse, mutta nyt silti vedä henkeä. Ne asiat rullaa eteenpäin koko ajan. Ja tää näkyy menneisyydessä. Mä lähden tästä menneisyydestä liikkeelle. Täällä on miekkojen kakkonen. Katsotaan sit vasta toi pakan pohja, koska nämä vähän niin kuin liittyy. Liittyy nyt toisiinsa. Sä oot tullut jonkinlaiseen tienristeykseen. Valintatilanteeseen ehkä. Tai ainakin jonkinlainen muutos siellä on sulla tapahtunut. Eli sovella tätä siihen sun omaan tilanteeseen nyt sopivaksi. Mutta tämä miekkojen kakkonen näyttää, että menneisyydessä et ole ollut valmis tähän muutokseen. Nyt sä oot. Tämä muutos olisi voinut tapahtua jo aikaisemmin, mutta sen aika ei ole ollut vielä. Tämä miekkojen kakkonen on tässä normaalissa tarotpakassa tämän näköinen. Ja tämä kertoo, että ei. En ole valmis tähän. En aio tehdä. En tee. En kuuntele ketään ulkopuolista. En ota neuvojakaan ehkä vastaan. Riippuu nyt teidän tilanteesta, mutta niin kuin näkyy, niin hän on sulkenut. Hän on niin kuin sulkeutunut siihen omaan juttuunsa. Ei ota tavallaan niin kuin ulkopuolelta vastaan. Eli se voi olla sitä, tai sitten se voi olla sitä, että sitä valmiutta tälle uudelle elämälle, kun ei ole vaan ollut oikea aika. Mutta tosiaan sovella tätä siihen sun tilanteeseen sopivaksi, mutta täällä näkyy meinaan syykin sille, että miksei ei ole aikaisemmin jo tapahtunut. Mutta tämä on nyt tien risteys, johon sä oot tullut jo energeettisesti menneisyydessä. Ja nyt se lähtee se asia rullaamaan eteenpäin. Mutta hengitellään hetki. Eli ei mennä siltikään kiireellä eteenpäin. Ja sä oot joko jättänyt jo jotain taaksesi. Voi olla näin. Tää kertoo tää lanttien vitonen siitä, että joku on jättänyt jo jotain taakseen. Tai sitten siellä on näkyvissä tällaista jotain itsensä ja asioiden kyseenalaistamista tai itsevarmuuden puutetta tai huolta.
asioiden menettämisestä. Tämä kertoo mulle jonkinlaisista peloista. Eli jos näin on nyt vielä, niin älä kiinnitä liikaa huomiota tai älä kiinnitä ollenkaan huomiota heikkouksiin. Meissä on kaikissa niitä. Ja sit huom, älä missään nimessä luule itseäsi huonommaksi tai heikommaksi kuin mitä sä olet. Siellä on voinut olla jonkinlaista stressiä, pelkoa asioista. Ja ne on nyt johtanut tähän. Nyt uusi elämä alkaa. Materiaalisen häviön pelkoa, työn, kodin, vakauden menettämisen pelkoa, ihmisen lämmön menettämisen pelkoa, jotain tämmöistä. Riippuu teidän tilanteesta. Koska sitten lanttien vitosen kanssa näkyy tämä kuukortti. Niin se edustaa sitä, että siellä on tai sitten tässä hetkessä nousee tai sitten on noussut aikaisemmin jo jotain pelkoja pintaan. Sä oot ehkä päättänyt, että mitä sä haluat. Sä oot ehkä päättänyt vaihtaa jopa suuntaa. Sä oot ehkä päättänyt, että haluatko sä mieluummin vapautta vai syvempää sitoutumista johonkin asiaan, eli että irtaudutko sä tästä asiasta kokonaan vai sitoudutko sä siihen jopa vielä syvemmin. Ja nyt sulle on itselle saattanut sitten tässä tien risteyksessä tapahtua joku sellainen asia tai selvitä joku sellainen asia, joka on tullut ilmi jollain tavalla, joka nyt sitten yhtäkkiä onkin selventänyt sun elämää, jotta sun ei tarvi enää puntaroida. Ja sieltä on voinut tulla jokin uusi mahdollisuus sulle, joka on ilmestynyt kuin tyhjästä. Ja se voi olla, että se tapahtuu tässäkin hetkessä. Mutta joka tapauksessa siellä universumin toimesta ne asiat on edennyt kulissien takana kyllä. Ja sä oot joko lähdössä tekemään tekoja, jotta nämä asiat lähtis etenee oikeaan suuntaan, tai sit sä olet jo lähtenyt tekemään jopa tekojakin. Mutta nyt kun pyydetään hengittämään, niin se on se pointti tässä, että jos siellä on jossain vaiheessa ollut tai tässä hetkessä on sellainen tilanne, että asiat ei etene, niin hengitä. Eli elä kiirehdi niitä asioita. Siellä tuli se viesti, että sä oot ihan oikealla kurssilla, että älä vaihda suuntaa. Siellä on ehkä käsitelty, tai sitten tässä hetkessä käsitellään, tai tämä koskee jotenkin sitä, että siellä omassa sisäisessä maailmassa, tässä kuukortissa ja tässä lanttien vitosessa on jotain sellaisia asioita meissä itsessämme, mitä on pidetty niin kuin pinnan alla, jotta meidän ei tarvitsisi käsitellä tai katsoa niitä. Mutta tässä hetkessä näkyy se, että ne tunteet pääsee virtaamaan. Tämä maljojen kolmonen kertoo hyvää viestiä tähän hetkeen. Tämä kertoo antamisesta ja saamisesta. Antamisesta ja vastaanottamisesta. Tämä kertoo siitä, että nyt se, mihin sä lähdet antamaan, niin sä tulet siitä vastaanottamaan myös. Ja jos se ei tapahdu heti, niin se tapahtuu tulevaisuudessa. Täällä näkyy lanttien kuningas tulevaisuudessa. Tämä tarkoittaa myös ystävyyksiä, ystävyyssuhteita. Sellaisia ystävyyssuhteita, jossa se rakkaus virtaa joka suuntaan ja kaikille.
Jokainen antaa ja jokainen saa. Tämä kertoo myös sadonkorjuusta, siitä mitä sä oot tehnyt. Eli jos sä olet jo valaissut niitä pelkoja siellä, niitä epäselvyyksiä, mitä se ikinä tarkoittaa, kun sä oot tullut tähän tienristeykseen ja sä lähdet tekemään päätöksiä, niin kaikki ne sun teot tullaan palkitsemaan. Tämä tulevaisuus näyttää ihanalta. Ja jos sä et oo vielä tässä tienristeyksessä tehnyt niitä päätöksiä, niin sit sua pyydetään muistuttaa siitä, että muista se, että se mitä sä annat, jos sä panostat johonkin asiaan, johonkin projektiin, oli se rakkaus tai työ tai mikä tahansa, niin se kääntyy ihan varmasti jossain vaiheessa se suunta niin, että sä saat myös vastaanottaa. Ja jos sä et ole tehnyt nyt päätöksiä vielä tämän uuden elämän alkamiseksi, niin sua pyydetään hengittämään. Ja sallimaan se, että ne tunteet lähtee virtaamaan tässä tienristeyksessä. Tuo ne pelot sieltä, jos siellä on sellaisia, jos siellä on epävarmuuksia, mitä tahansa. Anna niiden virrata. Ja tulevaisuudessa, tämän prosessin jälkeen sä pystyt tekemään niitä hyviä päätöksiä, koska täällä on lanttien kuningas. Ja lanttien kuningas tarkoittaa nimenomaan erittäin hyvien päätösten tekemistä. Sä tuut pääsemään siihen päätöksenteon voimaan. Susta löytyy se syvä tietämys tähän asiaan. Ja jos on niin, että sä olet jo tehnyt päätöksiä, niin tämä voi tarkoittaa ehkä omaa yritystä, että on sellaisesta asiasta kyse, koska lanttien kuningas on erittäin yritteliäs, luotettava. Hän on hyvä rahan kanssa muun muassa, hän tietää tasan, mitä hän tekee taloudellisten asioiden kanssa, hän on vakaa. Tämä vakaa energia odottaa sua tulevaisuudessa. Ja se, mikä on lanttien kuninkaassa, on se, että hän on kaikkien luonteenpiirteiden mestari. Koska täällä näkyy nyt se mieli. Mieli, joka vaivaa jotakuta. Hän hallitsee oman mielensä. Ja sua pyydetäänkin fokusoimaan siihen, että sun omaan intuitioon luottamalla sä pääset tästä tilanteesta eteenpäin. Sen sun oman sisäisen tietämyksen kautta. Siksi täällä on tää syvä tietämys ja hengitä. Sä oot ehkä tähän päätöksentekoon jollain tavalla loukussa. Oman mielen kanssa, niin että sä et näe, niin kuin tässä näkyy, niin sä et näe selvästi eteenpäin. Mutta perinteisessä tarotpakassa on hyvin kuvattu se, kuinka tämä kortti kuvastaa sitä omaan intuitioon, omaan yhteyteen luottamista tässä tilanteessa, että hänen silmät on siellä sidottu, hänen kädetkin on sidottu, mutta hänen jalkansa on vapaat ja hän pääsee siitä tilanteesta pois luottamalla siihen omaan upeaan syvään viisauteen, joka hänestä löytyy. Ja lähestymistapa paikalle tuli se, että se voi olla, että sitä sun mieltä sotkee jotkut ulkopuoliset asiat tai sitten ne sun omat pelot. Mutta, tai sitten se, siis joku saattaa olla eri mieltä tästä asiasta sun kanssa.
Tai sitten sä oot itse eri mieltä tästä asiasta itses kanssa. Et siellä on jonkunlainen tämmöinen hämmennys näkyvissä, tämä varjo. Mutta siksi sua pyydetään hengittämään. Tässä on mielen alueen asioista kyse. Se oma mieli siellä varottelee nyt vähän turhaankin jotakuta. Eli seiso silti sen sun oman totuuden takana. Voi olla, että siellä on joku. Tämä on myös epäreilua toisen ihmisen hallintaa. Jotain epäeettistä. Eli voi olla, että sä oot tekemisissä jonkun tämmöisen tahon kanssa, joka vaikuttaa tähän sun asiaan, joka saa, tai tähän sun tilanteeseen, joka saa niin kuin sut jotenkin nyt epäileen tätä asiaa, tätä uutta alkua. Mutta luota siihen sun omaan tietämykseen. Ja oppiläksy paikalla onkin miekkojen kutonen. Ja se tarkoittaa riitojen taakse jättämistä, jopa pois muuttamista. Muuttamista muualle. Jotain sellaista, että sä lähdet nyt navigoimaan kohti sellaisia asioita, joissa sä tunnet olevasi niin kuin kotona. Jonnekin, missä sä voit olla oma itsesi. Ja jossa sulla on rauha. Se tulee jo tässä hetkessä neuvokset, hengitä. Navigoi kohti sellaista tilannetta ja tilaisuutta itsesi kanssa, että sulla on rauha. Ja tämä voi tarkoittaa ihan niin kuin tämmöistä ajattelutavan muutosta oppiläksynä. Mutta tässä on ihan niin kuin ehdottomasti on se viesti tulee sinne mielen alueelle. Sen, on kyse niin kuin sen oman mielen kesyttämisestä. Tämä on taas se sama asia, että se meidän oma mieli häiritsee sitä meidän syvää tietämystä. Meissä on niin valtavan viisas ohjausjärjestelmä olemassa, kunhan me vaan luotetaan siihen ja mennään sen mukana. Hengitetään, ei kiirehditä, vaan laskeudutaan se meidän oman viisauden äärelle. Se on eri asia kuin meidän mieli. Se on se meidän yhteys ja se on polku siihen sun uuteen elämään. Nyt tässä vaiheessa, tässä tilanteessa. Tilaisuus anteeksi antoon. Hetkinen muuten, tähän väliin mä sanon, että mä teen tästä laajennetun tulkinnan. Ja linkki löytyy tuosta kuvausosiosta alapuolelta. Siinä on se hakanen oikealla alhaalla. Ja mä en ota siihen nyt mitään horoskooppimerkkejä. Ja vaan mä jatkan tätä tulkintaa siellä. Eli nähdään siellä, jos tää meidän normaalipituinen video ei riitä sulle opastukseksi, mutta kyllä tässäkin on. Mä aina teen nää niin, että tulee ikään kuin kokonainen video ihan jokaiselle niin kuin aina ennenkin katsottavaksi. Ja sitten ne, ketkä haluaa, niin saa vielä jatkaa, mutta että tälläkin viestillä pääsee jo ihan jokainen eteenpäin ja saa tästä jo viestejä tai neuvoja. Mutta tilaisuus anteeksi antoa. Vallitseva tilanne antaa sinulle mahdollisuuden eheytymiseen ja kasvuun. Ja voit luopua kielteisistä toimintamalleista. Me autamme sinua päästämään irti katkerista ajatuksista, tunteista ja energioista. Saat kokea sisimmässäsi aivan uudenlaista rauhaa ja myötätuntoa. Sitten katsotaan täältä vielä.
Enkelit lähettivät sinulle tämän kortin huomattuaan, miten kuluttavaksi jokin toistuva kielteinen tapa on muodostunut elämässäsi. Noidan kehästä on mahdollista irtautua vain vapautumalla niistä tuhoisista ajatuksista, jotka kohdistuvat käsillä olevaan tilanteeseen tai ihmissuhteeseen. Eli mun kommentti väliin, että tässä on juuri siitä omasta ajatusmaailmasta ja mielestä kyse. Arvatkaa, mikä on seuraava lause. Voit tehdä tämän hengittämällä syvään. Ja lähettämällä jokaisella uloshengityksellä pelkosi, huolesi, vihasi ja muut kielteiset tunteesi enkeleiden hoidettaviksi. Anteeksi antaminen ei tarkoita sitä, että hyväksyisit muiden teot. Se tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, ettet tahdo taakaksesi heihin kohdistamiasi tuhoisia ajatuksia tai tunteita. Kun päästät niistä irti, voit olla vapaa. Anteeksi antaminen johtaa uusien, entistä myönteisempien käyttäytymismallien muodostumiseen. Kortin lisämerkitykset. Älä syyttele itseäsi sen paremmin kuin muitakaan. Kun päästät irti vihasta, tilanteeseen löytyy luova ratkaisu kuin itsestään. Tähän ihmissuhteeseen tai tilanteeseen kätkeytyy myös jotain hyvää. Keskity pelon ja arvostelun sijaan siihen, mitä haluat. Keskity siihen tulevaisuuteen. Sen takia meillä näytettiin täällä se hyvien päätösten tekeminen. Lanttien kuningas on tasapainoinen. Siksi hänellä on tässä kuvassa molemmissa käsissä lantit. Hän on tasapainossa. Lopputulos on hyvä. Kiitos, että mä sain tuoda tämän viestin teille. Ja te, ketkä jatkatte mun kanssa, niin nähdään siellä laajennetussa osiossa. Ja kaikille muille kiitos. Jos tykkäät tästä videosta, kiitos jos tilaat tämän mun kanavan. Ja kaikkein eniten ja ennen kaikkea kiitos, sydämestäni kiitos siitä, että sinä ihana valo olet siellä. Ja kuullaan taas pian. Moikka!